Tervetuloa meidänkin puolestamme. Mä oon Jukka ja tää punatukkainen kaveri on Julia. Englanniksi research music. Yleisesti ottaen sellaista hyvin ääriformalistista lähestymistapaa säveltämiseen. Ja musiikka Richard Gatton ensimmäisen osan oikeastaan kaikki tiivistyy siihen, että kuinka siinä käsitellään rytmiä ja äänen väriä. Sidoksissa saa sen niin kuin suunnittelijan traditioon ja kanoniin, johon opiskelijat koulutetaan ihan alusta alkaen. Ja sitten kun siihen tuodaan tällainen ulkoinen asia, niin kuin vaikka matematiikka, otetaan se mukaan siihen luovaan osuuteen, niin siinä